Oikein hyvää keskiviikkopäivää. Tänään on jo läheltä lokakuun puoliväli tai ylikin 16. päivä, keskiviikko tosiaan. Mä olen täällä puitteen joukossa, tulin vähän katselemaan suppilovahveroita nyt kun nämä hirvikärpäset on vähän vähentyneet. Ne on sen verran inhottavia, että meikäläinenkään niitä ei oikein voi juurikaan sietää. Olisi kiva, jos jotain löytyisi. Mulla on tässä aikaa kävellessä vähän kertoilla kuulumisia. Anteeksi, etten kattele tänne kameraan, vaan kattelen vähän tähän maastoon. Mullahan kävi niin, että tuossa viime vuoden loppupuolella se oli. Mä huomasin, että mulla on tullut tuohon oikealle puolelle, styrpuurin puolelle, nivustyrä tulossa. Sellainen pieni pattia. Nyt sitten ajattelin, että sille nyt ei voi vielä tässä vaiheessa mitään tehdä, eikä sitä lähdetä vielä leikkaamaan, kun ei se aiheuta mitään sen kummempia vaivojakaan. Mutta kesän aikana, kesäkuun alusta alkaen, siihen on tullut vaivoja. Se on kipeytyy ja jos mä en hölkätä voi, punttisalillakin pääosa liikkeistä alkaa olla kivuliaita eikä voi tehdä. Ja muutenkin, mikä sitä tilannetta siellä pahentaisi, niin monet liikkeet sen tekee. Kaikkein pahinta on juuri tuo, ettei pääse hölkkäämään. Ja nyt on käynyt niin, että tuossa elokuussa, kun joutui enemmän kävelemään, kun oltiin reissussa, niin sekin peytyi ihan kävellessäkin, kun kävelee yli puoli kilometriä. No miten tämä liittyy sitten tähän mun varsinaiseen juttuun? Se liittyy sillä lailla, että meidän julkinen terveydenhuolto on kriisissä, se me tiedetään. Ja me tiedetään, että tässä on semmoinen absurdi tilanne, että ihmisiä sanotaan irti, vaikka on kova henkilöstöpula. Ja samanaikaisesti tämä nykyinen äärioikeistolainen Purran Orpon hallitus, se vähentää tämän julkisen puolen resursseja. Se on jo antanut kertaalleen melkein puoli miljardia Kela-korvausten kautta julkiselle puolelle ja todettiin, että ne suurimmaksi osaksi meni näiden terveysjättien omistajien taskuihin. Nyt sitten suunnitellaan valinnanvapautta tietyin reunaehdoin yli 65-vuotiaille. Sehän kuulostaa valtavan hyvältä, mutta se tosiasia on se, että tässä vähennetään edelleen tämän julkisen puolen resursseja. No, miten minulla kävi tämän tyrän kanssa? Tässä päästään tähän aasinsiltaan. Tässä kävi mulla sillä lailla, että mä aloin soittelemaan viime elokuussa terveyskeskuksen numeroon ja se oli aika hankalaa, mutta mulle järjestyi sitten, kun mä kerroin, että tää hankaloittaa mun elämää niin kuin se tekikin ja tekee edelleen, niin mä sain sitten ajan syyskuun puolivälin jälkeen, siis nyt viime kuukausi takaperi. Mä kävin terveyskeskuslääkärillä, joka laittoi mut leikkausjonoon. Ja sitten sieltä tulikin aika nopeasti ilmoitus, että leikkausjono on pitkä, mutta mä kuulun siihen 6 kuukauden hoitotakuupiiriin. Tämmönen viesti tuli. Nyt kuitenkin kävi niin, että mulle soitettiin muutama päivä takaperin ja kerrottiin, että leikkaus on 30. päivä tätä kuuta. Eli kyllä tämä vielä toimii.
se vaatii vähän enemmän työtä ja osaamista. Varsinkin vanhemmilla ihmisillä on varmasti vaikeuksia tämän asian kanssa. Mulla on huomenna tämän leikkaavan lääkärin tapaaminen. Jotain samalla reissulla sitten jotain labrakokeita. Tässä iässä tulee kaiken näköisiä vaivoja ja tämä tyrä on yleinen ja mä kuulin, että tämä tyrä on eräs yleisin leikattava kohde ihmisillä Suomessa. Jos se menee hyvin, niin pääsee samana iltana pois, jos on noutaja, hakija, noutaja. Toinen asia on sellainen, josta mä oon aikaisemminkin puhunut. Mä puhuin nimittäin joskus aikaisemmin, ei siitä nyt vuotta kauempaa ole, niin mä puhuin siitä, että täällä Savitaipaleella kunta muuttaa näitä SL-merkintöjä kaavassa tuolla saarissa, Kuonimon saarissa, metsätalouskäyttöön. Nämä ihmiset, jotka haluaa tehdä metsään liittyviä töitä, siis kaataa puita näissä saarissa, ne on tarvinneet ympäristöluvan ja ne on tullut kun en ole illallinen kunnasta, ainakin Savitaipaleella. Ei niillä ole mitään merkitystä ollut näillä ympäristöluvilla. Päinvastoin kunnassa nähtiin niin, että nämä voidaan muuttaa nämä kaavamerkinnät niin, että tämä byrokratia tältä osin vähenee, että mitään lupia ei tarvitse hakea. Tämähän on täysin takaperosta politiikkaa. Päinvastoin pitäisi rohkeasti yhteiskunnan taholta kiristää näitä hakkuita, joita tehdään herkillä alueilla, kuten täällä Kuolimon saarissa. No nyt katselin viime maanantain kunnanhallituksen pöytäkirjaa. Siellä on kunnanhallitus osaltaan hyväksynyt tämän Saimaan alueen aluekaavan muutokset 2024. Ei niihin mennä yksityiskohtiin nyt, mutta siellä on yksi semmoinen merkittävä asia, mikä mua kiinnosti. Nimittäin siellä monessa paikassa sanotaan, että laitan kuvan, ei ole merkittäviä vaikutuksia. Ja taas ei ole merkittäviä vaikutuksia. Sitten siellä sanotaan, että muun muassa pohjavesiin ja pintavesiin ei ole sanottavia vaikutuksia. Selkosuomen kielellä tämä tarkoittaa, että vaikutuksia on. Ja se mun kysymys kuuluu, että missä on nämä vaikuttavuustutkimukset ja kuinka pitkälle niissä katsotaan tulevaisuuteen, kun kerta vaikutuksia on. Periaatteessa näissä kaavoissa, kun tehdään tämmöisille herkille alueille, niin kuin Saimaan alueella ja mihin tämä Kuolimokin kuuluu, niin pitäisi olla sellaisia ratkaisuja, että niillä olisi myönteisiä vaikutuksia ympäristöön. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että siellä ei tehtäisi mitään sellaisia asioita, jota se kaava mahdollistaisi, joilla olisi sitten ei-merkittäviä vaikutuksia tai ei-sanottavia vaikutuksia. Niin sen pitäisi mennä tänä päivänä. Se olisi tätä päivää. Me ollaan nyt valtavan jättiläismäisen kriisin partaalla, mutta täällä vaan huononnetaan näitä asioita. Vaikka vähäisesti, mutta kuitenkin. Se kertoo asenteista. No, mun tuli ainakin paha mieli tästä. Se menee ohi. Se menee varmasti ohi. Tässä on muuten niin paljon puolukoita, että mä rupean niitä syömään. Nää on vähän kylmän käsittelemiä, mutta varmasti maukkaita. Ja näinhän tässä kävi, että ensimmäinen hirvikärpänenkin lensi hiuksiin, mutta ei niitä täällä enää riasaksi asti ole. Ihmiset, miettikää tätä meidän ympäristöä, se on tuhoutumassa. Suomi on pieni pläntti
maapallolla ja te kuvittelette, että meidän teolla ei ole mitään vaikutusta. Mutta se on virheellinen käsitys. Meidän asenteilla ja mulla on valtava merkitys kaikkeen siihen, mitä maailmassa tapahtuu. Ja jos maailmassa meidän ympärillä ympäristö tuhoutuu, se vaikuttaa vääjäämättä meihinkin. Tästä on hyvänä esimerkkinä esimerkiksi muuttolinnut, jotka ovat aivan käsittämättömässä määrin vähentymässä. Kiitos, että katselitte.